No mitä kuuluu? 14-vuotias poika. En tiedä. Anteeksi. En tiedä. Kenenkä luvalla sinä näitä risuja tuot tänne? No perkele vittu kun mä työnnän. Sä riippuus risuistasi. Joo. Minä en ole huviukko. En on niinku siinä mielessä Estonia kuitenkaan. Älä leikit vartiohommi. Sama Perkele kun mun tekis mieleen vartiohommi. kuinka sulle on näin käynyt. En tiedä. Joo! Eikö tää lopu koskaan tää juttu? Perkele kun mun tekis mieleen. Vittu. Perkele vartiohommi. Käpiskö, että kuvaattas rannalla? Haista vittu iso mies. Sama Haista vittu. turhapäivästähän se on. Haista vittu. Kyllähän se nyt sopii, jos ei muutakaan tässä on. Sä oot ihan huviukko. Myönteisessä laadussa. Etkö sä oo saanut tarpeeksi? Runkkari. Sä riippuus risuistasi. Äh! Ensimmäisen kerran rannalla.